Moikka, mä oon Jasmina Kapal, eli Suomen ammattiopiskelijaliitto Sakki ry:n puheenjohtaja. Moi, mä oon Rene Stolt ja mä oon Suomen opiskelija-allianssi OSKU ry:n puheenjohtaja. OSKU ja Sakki yhteistyössä OAJ:n ja AMKen kanssa järjestää yhteisen tempauksen elokuun 22. päivä. Sen tavoitteena on yhteinen hyvän mielen ponnistus. Ollaan ylpeitä meidän ammatillisesta koulutuksesta ja meidän ammattitaidosta. Tempauksen ytimessä on meidän amisten valmistelema parin minuutin koreografia, jossa käydään läpi amisten arkea. Seuraavana te näette amisten ideoimat liikkeet. Teidän valmisteleman tanssin lisäksi tempaukseen kuuluu OAJ:n, AMKen, Sakin ja OSKUn yhteinen kannanotto, jossa nostetaan esille ammatillisen koulutuksen tärkeys yhteiskunnassa. Kannanotto luovutaan opetusministerille samana päivänä. Lisätietoja saat omalta koululta, opiskelijakunnalta tai meidän järjestöjen somessa levitettävästä tiedotteesta. Toivottavasti just sä ja sun friendit osallistuu meidän kanssa yhdessä tähän tempaukseen elokuussa.